Suomen Spotifyn top 50 on artisti, jota kaikki on ihmetellyt. Billie Eilish julkaisi ajatuksia herättävän lyhyt elokuvan, Tore Boelius esittää kesäkumin biisin ja ABBA tekee comebackin. Moikka, mä oon Katri ja mä käyn tässä sarjassa läpi, mitkä musiikkiin liittyvät aiheet on noussut viime päivinä puheenaiheeksi. Spotifyn top 50-lista on herättänyt ihmetystä. Suomen top 50-listalle nousi Spotifyssa täysin tuntematon saksalaisartisti Devo, vieläpä kahdella biisillä. Devon biisi Believe Me on korkeimmillaan noussut siellä 2 ja Christian Rapper siellä 9. Kuuntelut näille biiseille on tullut suurimmaksi osaksi Helsingistä ja ne on kertynyt muutaman vuorokauden aikana. Yksittäisten biisien yllättävää nousua listoille voi selittää yleensä esimerkiksi TikTok-ilmiöillä, mutta Devon biiseille ei löydy tällaista selitystä. Kummatkin biisit on julkaistu viime vuonna. YleX tavoitti artistin itsensä Instagramissa. Devo kertoo itse myös ihmettelevänsä tätä asiaa, plus että ei ole kuulemma käyttänyt Spotifyta artistina ollenkaan viime vuoden jälkeen. YleX tavoitti myös Spotifyn. Omasta tahdostaan nimettömänä pysyvä tiedottaja kertoo, että heillä on käytössä paljon erilaisia mittareita, joilla Spotify tarkkailee kulutuskäyttäytymistä käyttäjien suojelemiseksi. Rumba kirjoitti tästä aiheesta, että Devon nousu suomalaisella listalla saa kyseenalaistamaan koko listan uskottavuuden. Tällainen epäilyttävä toiminta ja sen myötä myös kyseenalaistaminen on tosi sääli sellaisille artisteille, jotka on pitkään tehnyt hommia menestyksen eteen. Esimerkiksi just nyt sekä Eerinillä että Arttu Viskarilla oli kummallakin uran eka Spotify 1. Billie Eilish julkaisi ajatuksia herättävän ja voimakkaan kantaa ottavan lyhyt elokuva. Grammy-voittaja Billie Eilishin kirjoittama video on kohdistettu ihmisille, jotka arvostelee muita ulkonäön perusteella. Tämä lyhyt elokuva käsittelee body shamingia, eli pilkkaamista tai arvostelua vartalon takia. Sitä Billie Eilish on saanut kokea, vaikka onkin itse tietoisesti valinnut käyttää isoja vaatteita nimenomaan, että voisi estää sen ja että ei tulisi esineellistetyksi ja seksuaalisoiduksi. Billie Eilish on kertonut, että hän haluaa, että koko maailma ei silleen tiedä hänestä kaikkea ja että kellään ei voi olla mielipidettä hänen vartalostaan, jos kukaan ei näe, että mitä niiden isojen vaatteiden alla on. Billie on kertonut kamppailleensa vuosia oman kehonkuvan kanssa. Nyt tällä fanien ylistämällä videolla Billie riisuu omalle tyylille tyypillisen ison hupparin ja vajoaa tämmöiseen mustaan liejuun. Ja samalla Billie lausuu kirjoittamansa tekstin. Vaikka te ette ole nähnyt mun vartaloa, te arvostelette sitä ja minua sen perusteella. Haluaisitteko te, että mä olisin pienempi tai heikompi, pehmeämpi tai pidempi? Haluaisitteko te, että mä olisin hiljaa? Jos mä pukaudun mukavasti, mä en ole nainen. Jos mä riisuudun, I'm slut. Billie Eilishin tyyli on herättänyt ihailua, mutta sit on myös todettu esimerkiksi, että Billie olisi viehättävämpi, jos hän käyttäisi istuvampia vaatteita. Ja kääntöpuolena myös, jos se vartalo on näkynyt, niin sekin on ollut huono asia. Esimerkiksi lomakuvat, ne on ollut liikaa. Billien vartalo näkyy lomamatkakuvissa ja sitä arvosteltiin ja Billieä jopa huoriteltiin. Jotkut kritisoi sitä, miten Billie sanoi, että hän ei halua tulla seksuaalisoiduksi ja pukeutuu sitten tällä tavalla. Niin siis uima-asuun rantalomalla. Billie Eilish on puhunut muutenkin siitä, miten negatiiviset kommentit on joskus liikaa ja hän kokee, että somekansan silmissä ei voi voittaa. Billie puhuu tällä videolla kehojen arvostelusta ja ennakko-oletuksista myös yleisemmällä tasolla. Te teette olettamuksia ihmisistä koon takia. Me päätetään, keitä he on. Me päätetään heidän arvonsa. Tää Not My Responsibility-niminen video nähtiin aiemmin Where Do We Go? Maailmankiertueella ja sen piti olla osa jokaista keikkaa, mutta se kiertue nyt siirtyi. Tällä videolla Billie Eilish viestittää, että negatiiviset mielipiteet ei ole hänen vastuullaan. Tänä vuonna kesäkumibiisin esittää Tore Boelius. Jokavuotinen kesäkumibiisi, se on varma kesän merkki. Tämä biisi tehtiin ensimmäisen kerran vuonna 1995 ja sen on esittänyt muun muassa Robin, PMMP, Halo Helsinki ja Antti Tuisku. Viime vuonna kesäkumibiisin teki Gasellit ja mä myös tein viime kesänä videon, joka kertoo enemmän sitten tämän kesäkumibiisin historiasta. Tänä vuonna esittäjä on siis Tore Boelius ja kappale on nimeltään Hengitä. Tore Boelius on itse tästä super innoissaan ja muistelee, että miten joskus kuuli Cheekin Jossu kesäkumibiisin vuosia sitten ja silloin unelmoi siitä, että ei vitsi, jonain päivänä kun itse pääsis kesäkumibiisin tekemään. Että on se päivä ja se vuosi. Tää biisi on Turen, Jurekin ja Henna Sarjolan käsialaa ja siitä haluttiin tehdä vähän silleen erilainen, koska tää kesäkin on. No, festariton ja poikkeuksellinen noin muutenkin. Tore Boelius sanoi, että sellainen perinteinen superkesäinen popralli olisi tuntunut hölmöltä. Ja sen sijaan tämmönen herkkä, lohdukas, rauhallinen biisi, niin kuin Hengitä, sopii maailman tilanteeseen.
Tuure Boelius on tähän kesäkomikampanjaan muuten siis ihan älyttömän hyvä valinta. Tuurelle seksistä puhuminen on luontevaa ja tärkeää. Tuure muistuttaa esimerkiksi, että seksi on paljon muutakin kuin actionia. Ja tärkeää on se, että kaikki osapuolet tuntee olonsa turvalliseksi ja mukavaksi. Kampanjassa korostetaan tänä vuonna turvallisuuden tunnetta ja avointa kommunikointia. Hienoa ja huomion arvosta on myös se, että kesäkumin biisin esittää julkisesti seksuaalivähemmistöön kuuluva artisti. Ja sit hei vielä, musa-uutinen, comeback, jota kaikki on odottanut. Onko? Eikö? No kuitenkin, Abbalta tulee tänä vuonna uutta musiikkia. Ikonisen ruotsalaisbändin Björn Ulvaeus on kertonut, että kyllä, ABBA julkaisee tänä vuonna uutta musiikkia. Mut itse asiassa uutta ABBAa piti tulla jo 2 vuotta sitten, 2018, mutta sitä ei kuulunut. Ulvaeus sanoo, että yhdessä lavalla ABBAa ei tulla enää näkemään, mutta uutta musiikkia ei kuitenkin tule. Viimeinen ABBA-biisi on julkaistu vuonna 1982. Nämä aiheet on puhuttanut lähipäivinä. Ja hei, virtuaalinen Yle X Pop, se on huomenna. 7 tunnin striimi täynnä kovia keikkoja, eli kannattaa katsoa. Ja sitten viikon päästä Yle X Popista tulee myös sitten TV-kooste, jossa meikäläinen juontamassa. Niin ja ai niin, hei. Rihannan ensimmäinen sinkku, eli Pond Replay, se täytti 15 vuotta. Paljon onnea Rihanna, paljon onnea Pond Replay. Kiitos, että katsoitte videon. Kommentoi alle, että mikä aihe kiinnosti eniten. Ja jatketaan siellä keskustelua noin muutenkin. Mun tällä videolla käyttämät lähteet löytyy tuolta descriptionista. Palaillaan ensi videolla. Moikka!